sulla on joukossa? Padma, tervetuloa MH-kuvaukseen, mun Anne. Aliasit tämän radan läpi tänä päivänä. Ohjeistan sua, jos et ymmärrä jotain, niin kysy. Minä yritän olla selvä sanainen, toivottavasti. Katsotaan. Onko käynyt kuinka vähän? Okei. Elikkä justi sallittu iän. Onko sä touhunut tämän koiran kanssa mitään? Kotikoira, treenikoira? Okei, selvä. Joo. Sitten mä ensimmäisenä lainaan koiraa sulta, katsotaan lähteekö se mun kanssa. Ja joo, lähdet sä mun kanssa. Niin, ja sä seisomahan siihen. Mä palautan hetken päästä tämän. Sitten mä annan sulle tää hinnan päälle. Pidät kiinni siitä ja mulla on kopelo tukoon. Hampaakki on hyvä. Sitten lähdetään toimimaan. Elikkä ota talutin irti ja ota pannasta kiinni. Jos sä talutin pikkusen kauemmas, niin et sotkeudu siihen. Sitten mä annan sulle tän patkan. Siinä vaiheessa, kun sä vedät 2 kertaa maata, päästät ensiksi koiran irti. 2 saalisvetoa maata pitkin. Heität mulle, mä heitän sulle ja heität. Ja katsotaan silmiin, niin vähän paremmin saadaan kokea. Mielellään sä ilman koiraa sitten heität sen mulle. Ja voit aloittaa. Nyt sä voit kutsua. Hyvä. Onko? Niin. Tule tänne. Tule. Täällä. Voit komentaakin sitä, että tulee. No. Hyvä. Ja sitten toinen samallaan. Ehkä saat irti sen. Saat irti, niin toinen samanlainen. Kutsupaa, otetaan uudestaan. Hyvä. Mitä vaan. Hyvä. Irti. Ei mistään, otetaan uudestaan. Tehdään ihan niin, että sä voit heittää saman tien heittää sulle ja sä heität sen saman tien pois. Joo, eli jätät ne vedot siitä maasta pois. Eli heitän suoraan. Heität suoraan mulle. Koira irti. Nyt Anne heitä. Joo, nyt kutsu koiraa. Hyvä. Hyvä. Tule. Hyvä. Sitten ota pannasta kiinni ja anna mulle se. Kuilaa vähän käpäliä. Jos pidät sitä paremmin kiinni, niin katsotaan lähtisikö se muun kanssa leikkiä. Päästä yhtä. Nyt sä voit kutsua koira ja kytkeä. No niin. Mitä vaan.